yhä useampi turvapaikanhakija saa kielteisen oleskelulupapäätöksen. Mitä tehdä, kun kotiin ei voi tai halua lähteä, mutta Suomenkaan ei saa jäädä? Ja mitä pitäisi ajatella siitä, että kirkko tarjoaa majapaikan paperittomille? Tervetuloa kaikki tähän suoraan lähetykseen. Kiitos. Aloitetaan tämä lähetys suojelupoliisiin tämän viikon lausunnolla. Se oli aika kovaa tekstiä. Supo ilmoitti, että terroriuhka on Suomessa tällä hetkellä suurempi kuin koskaan ennen. Mikko Paatero on entinen poliisiylijohtaja. Siinä virassa hän joutuu pitämään kielen vähän niin kuin keskellä suuta, eikö niin? Mutta nyt olet vapaa mies puhumaan ja sanonut suoraan näin, että Suomen sisäiseen turvallisuuteen tulee pahimmat ongelmat ja ne ovat vasta edessä päin. Mitä tarkoitat? No kyllä mä tarkoitan siinä, että toimintaympäristö on voimakkaasti muuttunut ja siellä tulee, terrorismi on yksi, mutta on kyberrikollisuus, on järjestäytynyt rikollisuus ja monet muut uudet uhat ja niiden oleellinen piirre on se, että ne on kaikki kansainvälisiä, että tämmöinen kotimaisuus, katsanko kanta on mennyttä elämää. Meidän pitää koko ajan katsoa kansainvälisesti näitä asioita. Sanoit, että edessäpäin, niin mitä se tarkoittaa, kun katsot sitä horisonttia, kuinka kaukana ollaan? No joko kuukauden päästä tai vuoden päästä tai kahden vuoden päästä, sitä on mahdotonta sanoa. Mitä silloin tapahtuu? No esimerkiksi seuraava massamurha Suomessa. Kova tekstiä. Joku voisi sanoa, että nyt Paatero pelottelee ja hänellä on vanhentuneet tiedot. Mitä vastaat? No jos toimittaja kysyi Supon lausunnosta viime viikolla, niin sehän nimenomaan lähti siitä, että radikalisoitumista on tapahtunut lisää ja uhka on selvästi niin kuin tässä suhteessa kasvanut. Itse olen sitä mieltä, että terrorismi ei ole meidän suurimpia uhkia. Meillä on nämä yksinäiset sudet, joiden tarkoitusperät ovat myös muita kuin terrorismityyppisiä motiveita, mutta kyllä tämä uhkakuva tietenkin on vierastaistelijat ja niiden paluu. Ja kuinka paljon meillä on radikalisoituneita ihmisiä, niin kyllä se uhkatekijä on ja ei siinä ole mitään pelottelua. Todennäköisyys ei ole kovin suuri, mutta se on olemassa. Veera Ruoho, perussuomalaisten kansanedustaja. Teidän puolue on pyrkinyt ottamaan tavallaan kunnian siitä, että hallituksen maahanmuuttopolitiikka on tiukentunut ja kiristynyt. Näyttää siltä, että kiristykset eivät ole tehonneet, vai miten sinä selität sen, että terrorismin uhka olisi nyt korkeammalla kuin ennen? No ensin mä sanon, että kyllä ne siinä mielessä on tehonneet, että nythän kuitenkin turvapaikanhakijoiden määrä on laskenut ihan huomattavasti, että välillä oli jopa aika sille, että tuli vähemmän kuin ennen koko turvapaikkakriisiä. Ja suojelupoliisin tähän lausuntoon mä sanon, että se on kyllä ihan aiheellinen ja otettava tosissaan, koska meillä on tällä hetkellä noin 3000 henkilöä, joista me ei tiedetä. Todennäköisesti niistä suurin osa on poistunut sitten kotimaahansa tai muualle Eurooppaa. Kehen viittaat, kun puhut 3000 henkilöstä? No semmoisia, mitkä on niinku tullut turvapaikan hakijoina ja lähtenyt joko ennen kuin ne on saaneet sen kielteisen päätöksen tai sitten sen jälkeen. Eli niputatko nyt tämän terrorismin uhan ja nämä kielteisen päätöksen saaneet turvapaikanhakijat yhteen? Mä näkisin sen asian sille, että jos ihmiset oleskelee laittomasti maassa, niin ne eivät voi myöskään tehdä laittomasti töitä ja jos ne jää pitemmäksi aikaa, niin se väkisin ohjaa kyllä valitettavasti sinne rikollisuuden piiriin ja sitä kautta myöskin ja tähän radikalisoitumiseen, että sitten mennään niihin omiin viitekehyksiin tai semmoisiin, että Sinä olet ammatiltasi poliisi, oletko kyllä nähnyt siinä työssä merkkejä tästä? Mä en ole nyt ollut tänä aikana, kun tämä on tullut. Mä olen kyllä tehnyt noita turvapaikkatutkintaa ja myöskin maastakarkoitusesityksiä aikanaan kyllä, että se on ihan selvä, että sillä lailla, että olen nähnyt sen ja mun mielestä se on aika loogistakin se, että jos puhutaan hädänalaisista ja turvapaikanhakijoista, että jos tullaan monen turvallisen maan läpi, niin silloinhan on kyllä todennäköisesti sitten muitakin intressejä kuin pelkästään jonkun turvan saaminen. Mitä intressejä, koska tällaisia väitteitä on hupsista helppo heittää ilmoille. Kiitoksia. Mutta mihin perustat ne? Siihen, että no esimerkiksi turvapaikan kielteisiä päätöksiä, niistähän tulee 2/3 tällä hetkellä. Ja se tarkoittaa taas sitä, että heillä ei ole ollut oikeita perusteita. Ja me taas tiedetään niin kuin Ranskan osalta se, että näistä terrori-iskussa, niin siellä oli 2 hakijoista, ei hakijoista vaan terroristeista, oli kuitenkin käyttänyt tätä turvapaikkaväylää hyväkseen, ja se on iso prosentti siihen nähden. Vielä pyritään hieman tämän Supon lausunnon ympärillä. Joona Räsänen, SDP:n kansanedustaja, jatko sinä
Supon huolen. Turvallisuustilanne on kiristynyt, terrorin uhka suurempi kuin koskaan. Kovaa puhetta. No mun mielestä järjestäytyneeseen yhteiskuntaan kuuluu se, että meidän viranomaiset tekee tällaisia arvioita, seuraa tilannetta. Ja sehän on se tausta sille, että sitten jos ajattelee vaikka itseäni päätöksentekijänä, niin pystytään tekemään niitä päätöksiä, millä niihin A pystytään varautumaan ja toisaalta sitten pystytään myös takaamaan viranomaisille sellaiset resurssit, että ne myös selviää tästä tilanteesta, mikä nyt on. Ja kyllä kiistämättä, kun katsotaan niin Euroopan tilannetta kuin Suomen tilannetta, niin onhan tämä muuttunut nyt siitä, mihin me ehkä totuttiin tuossa muutama vuosi takaperin. No miten sinä päättäjänä, kun kuuntelet Supon arviota, niin ostatko ikään kuin sen automaattisesti? Jotkut väittävät, että suojelupoliisilla on imagonnostatuskampanja meneillään ja haluavat tällä vaikuttaa ehkä. No varmaan jokaisella instituutiolla on oman tiedotusstrategiansa, että millä tavalla sitten sitä tehdään, niin lähden ehkä sitä tässä mietiskelemään, että mikä siellä on niin kuin motiivina. Mutta on ihan selvä asia, että tietyt asiat, mitä Supu on nostanut esille, niin kyllä ne pistää mietityttämään. Ja ehkä mihin itse keskittyisin, niin on nimenomaan tämä niin kutsuttu yksinäisten susien osalta. Että meillähän on 20 ihmistä on nyt Suomessa, ketkä on siis tullut näiltä taistelualueilta Lähi-idästä. Ja voidaan olettaa, että varmasti siellä sellaisia yhteyksiä on. Ja toisaalta, mikä ehkä tässä lisää sitä vaikeuskerrointa viranomaisten suuntaan, on se, että nämä ihmiset on aika lailla turvallisuusorientoituneita, että kyllä he tietävät, että heitä myös mahdollisesti seurataan ja näin. Ja tämä on ehkä se, mitä itse olen mietiskellyt, että mihinkään tämä johtaa ja onkohan tässä jotain niin kuin erilaisia uhkatekijöitä. Suomessa on siis kasvava joukko ihmisiä, jotka ovat saaneet kielteisen turvapaikkapäätöksen ja arvio on todella hyvin todennäköistä, että tämä määrä kasvaa, kun mennään kohti loppuvuotta, koska moni hakemus on edelleen käsittelemättä. Mikko Paatero, voiko näiden ihmisten joukossa olla sellaisia ihmisiä, jotka voisivat uhata tätä maan turvallisuutta jollain tavalla? Onko tästä viitteitä? No, se on itsestään selvää, että siellä on joitakin. Mutta kuinka paljon on, niin sitä ei kukaan tiedä. Mutta ilman muuta tämmöisessä massassa tulee myös sen sorttisia ihmisiä, jotka kykenevät erilaisiin tekoihin. Kuinka paljon niitä on, se on toinen kysymys, mutta siihen pitää ehdottomasti varautua. Sen verran palasin tuohon yksinäisiin susiin vielä, että yksi näistä sudet ei ole pelkästään niitä, jotka palaa tuolta vierastaistelijoista, vaan meillä on näitä omia yksinäisiä suseja, joista nyt tämä oikeudenkäynti tämä koulusurman valmistelussa on vasaa menossa. Ja meillä on tämmöisiä ihmisiä, myös ihan kotikutoisia, yllättävän paljon täällä. Eli tämä yksinäisiä susien määritelmä on paljon laajempi kuin terrorismiin liittyvä. Otetaan keskusteluun mukaan pappi Marjaana Toiviainen. Kirkko on sanonut auttavansa ja myös majoittavansa myös sellaiset henkilöt, jotka ovat saaneet kielteisen turvapaikkapäätöksen, jotka niin kuin valitusmenettelyn jälkeenkin ovat saaneet ei-oota, pitää poistua maasta. Oletko itse koskaan tarjonnut majapaikkaa paperittomille? Kyllä olen ja kohtaan heitä paljon työssäni. Miksi olet halunnut avata kotisi? No, tämä oikeastaan liittyy enemmän siis tähän traditioon, jota edustan, eli kristillinen perinne on vuosisatoja ollut se, että kun ihminen hädässä tulee luokse, niin hänet kohdataan ja hänen hätä kuullaan. Ja tästä ehkä on maalattunut hieman semmoista salamyhkäistä toimintaa, että tämä on ihan samantyyppistä kuin diakonia, jota teemme silloin, kun ihminen on jäänyt vaikka Kelan päätösten kanssa rutistuksiin ja me kuljetaan yhdessä sen tilanteen läpi, tai sossun kanssa asioinnissa on tullut ongelmia ja ihminen tippuu väliin. Niin ihan samalla tavalla näissä tilanteissa. Usein se on ensin ihan sitä, että istutaan alas ja otetaan vastaan se hätä ja kauhu ja tietämättömyys, mitä ihmisellä on. Ja sitten katsotaan, millä tavalla voidaan auttaa ja voidaanko. No, jos puhutaan paperittomista, ja nämä ovat siis ihmisiä, jotka ovat saaneet kielteisen päätöksen, valittaneet siitä hallinto-oikeuteen, kielteinen päätös pysyy voimassa, sitten ollaan ikään kuin paperittomia, eli maasta pois. Niin millaisia ihmisiä on kysymys? No itse asiassa paperittomien joukkohan on vielä tätä paljon laajempi. Nyt me keskustellaan tästä turvapaikanhakijoista, mutta heidän lisäkseen on eri syistä oleskelulupaa hakeneita, jotka eivät ole sitä saaneet, tai viisumi Suomessa oleskelulupa on käynyt vanhaksi. Tai on niin kuin monia syitä. Heitä on arvioidaan joitakin tuhansia olevan. He on miehiä, naisia, raskaan olevia äitejä, isoäitejä, perheitä. He istuu meidän vieressä bussissa ja kohtaa meidät ravintolassa. Ja he on ihan sellaisia ihmisiä, niin kuin mekin tässä olemme.
Oletko pohtinut sitä, mihin tässä nyt toisella puolella pöytää viitattiin, että voisiko näiden joukossa olla sellaisia yksilöitä, jotka voisivat jollain tavalla uhata maan turvallisuutta? Yksinäisiä susia tai mitä tahansa? Ajattelen, että kaikissa ihmisjoukoissa varmasti on ihmisiä ja meissä kaikissa on siihen potentiaali. Ja silloin kun ihminen on oikeudettomassa asemassa maassa, niin hän on itse hyvin haavoittuvainen. Mm. Että jollain tavalla ajattelin ja toivon, että me jaetaan se huoli siitä, mitä tapahtuu ihmisille, jotka jäävät paperittomiksi Suomessa. He on hyvin haavoittuvaisessa asemassa. Siinä on hyvin vaikeita riistosuhteita, pimeätä työskentelyä, ihmiskaupan uhka. Että näen, että heidän oma turvallisuus on paljon suurempi kysymys vielä. Kerron vielä, kun olette tavannut näitä ihmisiä, mikä on se syy siihen, että he eivät halua lähteä kotiin? Koska sehän on ikään kuin Suomessa, se on se valtion toive, että menkää kotiin. No silloin, jos ihminen jää Suomessa, sanotaan marraskuussa, ulos mieluummin kuin lähtee kotiin, niin se mun mielestä kertoo paljon. Suuri osa pelkää vainoa, joka voi kohdistua itseen tai perheeseen. Joskus saattaa olla perhesyy. Perheiden hajottamistahan on tällä hetkellä paljon ja perheen yhdistäminen on lähes mahdotonta. Eli on paljon hyvin kohtuuttomia tilanteita, joissa nämä ihmiset joutuu selviä. Hallituksen politiikka on todella kiristynyt ja te, niin kuin sanoin, te olette vähän ylpeitä siitä perussuomalaisista. Mitä vastaat tähän, että tämä voisi olla tämä kiristyminen ja tämä ilmapiiri ja myös lainsäädännön kiristyminen syy siihen, että ihmiset jäävät paperittomiksi pyörimään? Kukaan ei tiedä, ketä he ovat, missä he ovat, mutta he ovat Suomessa. No, mä näkisin siinä enemmänkin sen, että koko sen jutun, että niitä, suuri osa niistä ihmisistä on kuitenkin huijattuja, näitä salakuljettajat, mitkä tekee miljardiluokan bisnestä, niin että heillä on kerrottu, että mitä kaikkea Suomesta saa, ja turvapaikan saa helposti, jos kertoo sitä ja tätä, ja sitten kuitenkin, kun maahanmuuttovirasto tekee tutkinnan ja lailliset päätökset, jotka sitten hallinto-oikeudessa, korkeimmassa hallinto-oikeudessa todetaan myöskin sitten silleen, että valitukset ei ole päteviä, niin se on varmaan niin kova pettymys myöskin ja sellaista. Siinä on pistetty kenties omaisuuslikoa maksettu näille salakuljettajille. Niin mä näkisin, että siinä työssä kirkko voi kyllä auttaa ja auttaa ihmistä ymmärtämään, että jos sä oot laittomasti Suomessa ja maassa, niin ei siinä oikea tulevaisuutta ole, kun ei ole mahdollisuutta tehdä töitäkään. No tuohon tartun kiinni. Oletko sinä noudattanut tätä Veeran neuvoa? Oletko kertonut heille, että teillä ei ole tulevaisuutta Suomessa, teidän pitäisi hakeutua kotiin mahdollisimman nopeasti, vaan mitä olet sanonut? No, ainakin nämä ihmiset, joita itse on kohdannut, niin he ei ole niin kuin tyhmiä. Että he tiedostaa sen, että tilanne, johon he Suomessa jää, on lähes sietämätön. Mutta että he myös tietää sen, että vapaaehtoinen paluu on mahdollinen ja tämmöinen on olemassa. Et jotenkin on kokenut vähän hankalaksi sen, kun on toivottu, että kirkko jollain tavalla niin kuin kertoisi ihmisille vaihtoehdosta, jonka he äärimmäisen hyvin tietää. Ja monissa tilanteissa itse asiassa tätä vaihtoehtoa on markkinoitu niin kuin välttämättömänä, vaikka kyseessä on vapaaehtoinen paluu niihin maihin, jonka kanssa palautussopimusta ei ole.